Hashtag mun perheet kohti suunnitelmallista perheen jälleenyhdistämistä hanke käynnistyi STEAn tuella lastensuojelujärjestö Pesapuu ry:ssä syksyllä 2017. Hankkeen nimi kuvaa perhehoitoon sijoitetun lapsen mieleen samanaikaisesti mahtuvia, rinnakkaisia, monia perheitä. Hashtag mun perheet järjestää yhteistyökumppaneidensa kanssa muun muassa erilaisia foorumeita sijaishuollossa asuville lapsille ja nuorille sekä heille tärkeille aikuisille. Tämä video on kuvattu hashtag mun perheiden, Tampereen kaupungin sijais- ja jälkihuollon sosiaaliaseman ja Pesapuun salapoliisitoiminnan kanssa järjestetyssä päivässä, jossa lapset ja lasten läheiset aikuiset, syntymävanhemmat, isovanhemmat ja sijaisvanhemmat tutkivat, keitä kuuluu kuvitteellisen sijaisperheessä asuvan mäyrähahmon perheeseen. Aikaisemmin nuoret ovat kertoneet, että on vaikeaa, jos ei ole lupa rakastaa kaikkia perheitä. Nyt lapset ja aikuiset yrittävät ratkaista, miten mäyrää voisi auttaa siinä, että hänellä olisi lupa vapaasti ajatella, puhua ja rakastaa kaikkia perheitään. Keitä kuuluu sijaisperheessä asuvan mäyrän perheeseen ja mikä on tärkeää, että mäyrällä on perheessä hyvä olla? Lapset kuvasivat mäyrän moninaisia perheiden pehmolelujen avulla. Mäyrälle rakentui 3 erilaista perhettä. Mäyräperhe, karhuperhe, dinosaurusperhe. Jotta mäyrällä olisi hyvä olla mäyrän perheessä, lasten mielestä on tärkeää, että kaikki on sen kanssa, että se saa nähdä sen oikeita siskoa ja veljiä, isää ja äitiä ja että siellä on sänky. Aikuiset kuvasivat mäyrän perhettä laajana ja moninaisena suhteiden verkostona. Perhesuhteet voivat olla yhtä sykkyrää ja hämähäkin seittiä. Perhesuhteiden kannalta ratkaisevaa on mäyrän suhde eri ihmisiin, mutta myös ihmisten välisten suhteiden laatu ja toimivuus. Aikuisten suhteiden toimivuus tai ristiriidat vaikuttavat suuresti mäyrän elämään. Mäyrä päättää sydämellään, mikä on hänen perheensä. Perhe on se, jonka luona on hyvä ja turvallista olla. Päivässä mukana olleiden aikuisten mielestä mäyrän biologinen äiti on sydämen äiti ja sijaisäiti on arjen äiti. Molemmat ovat lapselle tärkeitä ja molemmilla on omat vahvuutensa. Joskus sijaisperheessä asuvalla lapselle ei ole biologiseen isään minkäänlaista yhteyttä. Isä on silti lapsen ajatuksissa ja tärkeä. Myös poissa olevat perheenjäsenet ovat tärkeitä. Sijaisperheessä asuvan mäyrän elämässä on tärkeitä ihmisiä, vaikka heitä ei näkisikään päivittäin. Sijaisperheessä asuvat lapset miettivät ja huolehtivat usein muualla asuvista vanhemmista, joskus myös muissa perheissään olevista eläimistä. Myös muut perheenjäsenet ikävöivät mäyrää ja toivovat näkevänsä mäyrän taas pian. Lapset kertoivatkin, että mäyrä voi pitää perheisiinsä yhteyttä puhelimella ja kirjoittamalla. Lapset rakensivat auttamiskoneita mäyrälle. Koneen tarkoituksena on auttaa siinä, että mäyrä saa rakastaa kaikkia perheitään ja voisi pitää yhteyttä kaikkiin perheisiinsä turvallisesti. Taikaherneitä, että saa rakastaa niin montaa perhettä kuin vaan haluaa. Huolehtikaa lapsista. Viettäisivät enemmän lapsien kanssa aikaa.